Hyvää huomenta ja tästä se lähtee tämä lauantai ja se olisi sitten kohta tää lauantai tästä alkamassa ja muistakaa huomenna pitää toisistanne huolta. Ensimmäinen adventti sunnuntai on tulossa kohta ja jos tänään on viettiä lähtee bilettään, niin muistakaa huomenna sitten rauhoittua ja potee krapula pois ja pitää toisistanne huolta ja polttaa kynttilää ja tollasta. Tästä se lähtee tää lauantai. Ja kohta sitten vähän pelaillaan tänään ja tällaista ja vedetään hyvää. Vähän niinku pikkujoulu iltaa tässä ja joo, mulla olisi yksi juttu, että viimeistään tiistaina, vaikka olisi minkälainen sää, niin mä ajattelin mennä tonne pyöräileen ja käydä sitten vähän viemässä viemässä vähän noille eli linnuillekin jotain. Nyt on hankalaa, kun yhdellä kädellä näyttää tätä perhekuvaa. Täytyy pistää kamera taas tähän, kun se on hankalaa tuossa yhdellä kädellä säätää kameraa ja pussukkaa, kun ei se onnistu yhdellä kädellä. No niin, nyt se onnistuu. Niin mulla olisi tällaisia, niin mä ajattelin, että mä käyn tiistaina viimeistään. Jos on vaikka jos minkälainen sää, kävisin viemässä vähän pähkinöitä ulkolinnuille. Käytäis varmaan taas kattoon siellä sorsia ja muita lintuja, että jos ne viis niille pähkinöitä. Ja se tässä lukee, että pähkinä sisältää runsaasti rasvaa sekä proteiinia. Se on ravitsevaa ravintoa kaikille pikkulinnuille. Huolehdi ruokintapaikan puhtaudesta ja siitä, että ravintoa on jatkuvasti saatavilla. Näin. Mitä hiton rasvaa ne vetelee naamariin niin perkeleesti sitten, että ei nää varmaan ihmisille ole, kun mä ajattelin, että mä voisin maistaa näitä pähkinöitä, mutta en mä sitä maistakaan, jos nää niin perkeleen rasvasia, niin en tule maistamaan. Mä ajattelin, että olisiko nää hyviä pähkinöitä, mutta sit mä ajattelin, että näähän on niin perkeleen rasvasia, että ei, en sitten maistakaan. Meinasin maistaa, mutta sitten en sitten maistakaan, että jos nää on niin pirun rasvasia, että kun minä en ole sen rasvan ystävä niin pirusti kuin tietyt henkilöt on niin, että ne vetelee rasvaa leivän päälle niin, että naparuskaa eikä ole mitään rajaa. Ja sitten vaikka juustoa päälle siihen ja voita sen verran, että huhhuh. Sen kun vetelee naamari, niin on turvoksissa sen jälkeen. En siitä sano sen enempää. Itsellä on samanlaisia kokemuksia melkein siitä, että ensiksi otetaan nyt vaikka 3 leipää, siihen hirveästi rasvaa päälle. Sitten siihen juustoa päälle, sitten mehfurstia päälle ja sitten sen kun laittaa vielä mikroon, siinä sulaa juusto, mehfurstissa tulee vähän rasvaa, sitä on tavallista rasvaa, niin se on semmoinen rasvapommi, kun se vetelee naamariin, niin kyllä voi sanoa, että huuh, jos ei sydänkohtaus tuu sen jälkeen. Kyllä on semmoinen rasvapommi elimistöön, ettei mitään rajaa. Niitä kun vetelet sen muutaman kappaleen päivää kohti naamariin semmoisen setin, 2 leipää ainakin vähintään pienelle lautaselle, 2 leipää, siihen rasvaa päälle ensiksi, sitten juusto, mehfursti, mikroon, sinne sulaa hienosti siinä, sitten taiteloi, pääset sen kanssa pöydälle, syöt sen naamariin, niin kyllä siinä on semmoinen annos, jos sen verrat 2 kertaa päivässä naamariin, niin huhhuh, kyllä voin sanoa, että on turvoksissa. No, tiistaina ajattelin, jos kävis viimeistään vähän niitä lintujakin ruokkimassa. Joo, tästä se lähtee tämä. Tää lauantai lähtee tästä ja tuossa ruvetaan pelaileen ja tämmöistä kun tässä heräillään ja tällaista, niin viettäkää tekin oikein mukavaa lauantaita.
jos jalkoja vipattaa, niin menkää pidättään. Mutta muistakaa huomenna sitten olla ihan rauhallisesti kotona ja... Ja sitten polttaa adventtikynttilää rauhoittumaan, kun joulu alkaa. Näin, ei tässä muuta kuin joulukuu alkaa sitten kohta oleen ovella ja... Tällaista ja fiilistellä, niin ei tässä sen ihmeempää. Meitsi menee tohon, meitsi laittaa tän tässä tulemaan teille katsojille ja toivotan teille hyvää lauantaita ja tällaista. Katsotaan tuleeko video vielä, että tänään vielä, mutta ainakin tää tulee nyt, mutta ei muuta kuin rauhallista lauantaita. Tämmöstä ja katsotaan sitten ainakin minkälaista ensimmäistä adventtisunnuntaita tulee. Kyllä sieltä jotain tulee, näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tähän. Myrkkyä naamariin.